Se on kisa-aamu. Tuli just tuosta kevyeltä aamulenkiltä. Kävely ja pikkusen hölkkäily. Ja kello on 10. Startti on 3 vasta. Eli tässä on hyvin aikaa syödä kunnon aamiainen ja sulatella sitä. Mutta kuitenkin aika kevyesti. Mä en hirveästi tykkää syödä ennen lenkkiä tai ennen kisaa. Et sitten se on edellisinä päivinä tankkailu. Mitä on sitten tankkailukkaan, niin kisapäivänä sitten vaan ihan semmoista kevyttä ruokailua. Voisin näyttää tästä, mitä mä vedän aamiaiseksi. Eli tässä on mun aamiainen. Vedin tosta muutama appelsiinit naamaa ja vedän vielä yhden. 3 isoa banaania. Sitten tämmöstä suklaan maapähkinävoita. Todella hyvää. Pikku päivä lepo takana. Tunti pötköttelyä sit vähän koneella duunintekoja. Nyt olisi pikkuhiljaa aika lähteä tuonne kisamestalle Pukimäen urheilupuistoon. Ottaa hyvät lämmöt ja hakee tietysti kisanumeroa ja muut. Sitten olen laittanut tässä kamoja kasaan. Ei pitäisi nyt hirveästi muuta kuin laittaa kisavaatteet valmiiksi päälle. Ja kaikki on kondiksessa. Sitten ei muuta kuin lähdetään kisamestalle ottaa hyvät lämmöt. No niin, nyt ollaan Pukinmäessä. Kävi just hakemaan numeroa ja laitoin se paitaa jo kiinni. Ei oo kyllä ihan semmonen herkimmillään välttämättä. Tuntuu, että jotenkin kyllä mä mieluummin kisasin aamulla tai aamupäivällä kuin tälleen iltapäivällä. Jotenkin. Mutta ei kai se tästä lähe kulkea taas, kun pääsee liikkeelle kunnolla. Tää on hyvät lämmöt. Tässä on vielä 45 minsaa aikaa, niin kohta voisi lähteä ottaa lämpöä. Että on sit hyvissä ajoin valmiin. Puolikas juosto. Kävi jo tossa puolen tunnin loppuverkan vetäen. Tavoitteeseen päästi. 1.14.15 oli mun loppuaika. 3.30 keskarilla. Aika lailla tavoitteeseen, mitä olin miettinytkin. 1.14-1.15 siihen väliin. Eli voi olla tosi tyytyväinen. Helpolta tuntui juoksu koko matka. Pystyi vielä kiristämään toisella puolikkaalla vähän sen. Oli hyvä.
tai olin loppuverkalla, kun oli palkintojen jako, niin en saanut mitään palkintoa, mutta ei kai se haittaa. Ei mulla ole kyllä mitään vanhoakaan pokaaleja tai muita palkintoja tallessa, että kaikki on jossain, missä lie. Mutta nyt ei kai tässä muuta, kotiin syömään kunnolla, alkaa vähän olen nälkä. Takas himassa, tässä mun palautusateria, kaurapuuroa, paljon marjoja, mustikoita, mustaherukoita, punaherukoita. Mulla on tämmösiä soijapalluroita liotettuja, kookosmaitoa, vähän chia-siemeniä. Herkullista. Tsekataas vähän tästä Stravasta tätä mun tämän päivän hölkkäilyä. Eli tuommoista 3.30 vauhtia suunnilleen. Iloinen kyllä siitä, että pystyt pitämään aika lailla samaa vauhtia, mitä mä oon kympin kisatkin juossut tänä vuonna. Kertoo vaan siitä, että ei mulla hirveästi noita nopeusominaisuuksia ole. Eikä kyllä koskaan ollutkaan, että se on ollut ihan tiedossa, että enemmänkin tämmönen diesel-kestävyyskone on ollut aina. Ja tänäänkin tuntui tosi helpot jo juoksu ja tuntui, että olisi pystynyt kyllä jatkaa pidemmäkin matkaa vielä tuota samaa vauhtia, että ei niin kuin siinä mielessä ollut mitään ongelmaa. Että sitten tietysti, kun olisi tuosta lähtenyt vähän kiristään, niin olisi varmasti alkanut painaa jo pahemmin. Mutta tässä näkyy, se oli kympi tuommoinen kierros, mä erään kympin kierros, juostiin kaksi kierrosta ja suhtaasainen. Muutama pikku nyppylä oli siinä, niin kuin tässä profiilissa näkyy. Olisiko ehkä ollut joku 500 metriä per kierros, niin hiekkatietä, muuten asfalttia. Ja siinä mielessä aika melkein täydelliset olosuhteet, että ei ollut hirveästi tuulta. Että ja sitten lämpötila oli myöskin semmoista 5-6 astetta, joka oli aika hyvä, että pystyi sortseissa ja hihattomassa juosteen. Meillä oli ekat 15 kilsa on semmoinen hyvä ryhmä siinä. Se aina helpottaa, kun pääsee jonkun kanssa kimpas juokseen, niin ei tarvii yksin juosta. Ja sitten niillä alkoi vähän sen jälkeen vähän vauhti siinä hidastuu, niin sitten lähdin siitä yksin vetämään vähän reippaampaa. Ja pystyi loppuun vähän kiristääkin sitä vauhtia vielä. Että mulla oli sitten viimeinen 5-6 kilsaa niin kuin koko kisan nopeimmat kilsat mulla. Että tuossa näkyy 3.18. Tuo oli se kilsa, kun lähdin siitä irrottautua siitä ryhmästä. Ja oli siinä vähän alamäkeäkin, mutta sitten tuommoista hyvää vauhtia 3.17. Ja sitten vielä alle kolmosen vauhtia tuossa hyvässä loppukirjassa pysty painaa. Että helpolta tuntui juoksut enää. Ja olen kyllä tyytyväinen tähän, että tavoitteeseen päästiin. Tästä on hyvä lähteä polulle reenaamaan ja valmistautua polkukauden avaukseen. Vielä pikku käppäily, iltakäppäily ennen nukkumaan menoa. Nyt tästä kisakausi avattu. Tästä siirrytään fokus aika pitkälle tuonne polulle ja mäkireeniin. Ja 3 viikon päästä päästään sitten Burn Trailillä avaamaan polkukauden kisat. Tästä seuraavat 2 viikkoa vedetään aika tiukkaa, suht tiukkaa reeniä ja sitten onkin jo Burmin kisaviikko, niin se otetaan jo aika iisisti kevennellään sitten siihen kisaan. Ja siitä sitten juostaan Burmin ja sen jälkeen 3 viikkoa, niin onkin jo karhunkierros. Onko se siellä 34 kilsaa. Se onkin sitten enemmänkin semmoinen treeni kisa 2 viikkoa ennen MM-kisoja, joka on se päätavoite sitten. Portugalissa juostaan 8.6. Se on 44 kilsaa matkana ja 2200 taitaa olla nousumetrejä siinä reitillä. Eli sitä kohti tässä lähdetään nyt valmistautumaan. Eli niin kuin sanoin, niin aika pitkälle nyt pääasiassa juostaa polulla ja tehdään kovempiakin treenejä polulla, PK:ta ja vetotreenejä myös polulla. Ja aika paljon enemmän nyt mäkeä myöskin, ylä- ja alamäkitreeniä. Ja tässä tulee varmaan sitten vielä ainakin yksi reissu tuonne Rukalle kautta Kuusamoon ennen sitten jossakin välissä. Saa sielläkin sitten tehty vähän mäkireeniä lisää. Täällä se on vähän, no jättärillä, niin kuin huomennakin on menossa sinne jättärille tekemään reeniä, niin sieltä saa semmoisen 60 metrin nousu aina kerrallaan, että sitten sitä joutuu hinkkaa ylös alas aika pitkään, että saa esimerkiksi tonnin tai parikin tonnia verttiä sitten. Mutta niin huomenna olisi tarkoitus jättärille mennä tunkkaan 3-4 tunniksi sinne. Ja niin varmaan
ensi viikolla maanantai varmasti ihan palauttavaa, tiistaina olisi varmaan vähän jotain reippaampaa juoksua. Mut katsotaan miltä jalat tuntuu. Ei muuta kuin muista antaa peukkuu taas, jos haluat nähdä lisää näitä videoita. Ja muista tilata mun kanava, jos et ole vielä sitä laittanut tilaukseen. Ei muuta kuin nähdään taas seuraavalla videolla.